Saisinko tähän Hämeentien 135B kohtaan taksi? Pitäisi ajatella sitä, että minkälainen taiteilija mä ehkä olen tai olenkin, niin ainakin sellainen, joka ei yritä miellyttää yhtään ketään. Eli mä teen täsmälleen sellaisia teoksia, mitä mä itse haluan. Et mulla ei ole minkäänlaista kaupallista painetta, että mun pitäisi miellyttää jotakuta galleristia, joka haluaisi myydä mun avulla megakokoisia valokuvavedoksia. Ei tänne ole tullut vaurioa. Ihan uskomatonta. Aivan törkeä. Siis tällaisella tulee takaisin. Eikä ilmoittaa mulle mitään. Tässä on taas jäänyt. Siinä on se harmaa. Joo. Mutta mä en pökeytynyt, kun tää on näin helppo juttu. Mä ainakin tosta stressasin tuolla mökkihöpönönä, että miten nuo videot pysyy tuolla seinällä. Se aina kun laittaa uusia teoksia esille, niin se on aina hurjan jännittävää, koska tietysti se palaute, mitä ihmiset niistä ajattelee, on kuitenkin tärkeää, vaikka usein joku saattaakin sanoa, ettei sillä ole merkitystä. Tärkeintä on, että mitä itse on siitä mieltä, mutta kyllä se kuitenkin on tärkeää, sitä ei voi kieltää. Mutta se ei ole liian tärkeää, eikä se saa olla liian tärkeää. Vetää se jotenkin näin littuun. Vetää vai? Oh. Joo. Okei. Okay. Ja nyt se näkeekin. No niin. Joo. Toi kohta, mistä se ulkoviana avautuu, että se on hirveän kirkas päivä, niin se tulee suoraan projisoinnin päälle. Tavallaan peittää se sen kohdan, missä Mutta se tarkoittaa sitä, että se, kun tuon parvelle menee, niin pitää tulla tässä. Itse asiassa nyt sitten tänään saa sellaisen idean, että 21 ihmistä saa sellaisen vierasta, siis esillassa 7.5, saa sellaisen signeeratun stiltuvan tuosta verkosta, joka on ihan uniikki. Joo, hirveän näin.
Siitä on tehdä sellaisia, jotka on selkeästi pätilöitä, ja sitten on tarkoitus se, että ne vähän sopii. Ne pitkä menee noin vanhoja, tai siis ystäviä jo vuosien takaa. Ja tää on ollut todella hienoa. Silloin kun ihminen luottaa toiseen kameran edessä, niin musta tuntuu, että sieltä ehkä syntyykin jotain semmoista niin kuin mikä voi koskettaa katsojaa. Ja mä oon varmasti ikuisesti kiitollinen Terolle tästä mahdollisuudesta. Thank you.